No niin, morjesta morjesta, se on Sheikki Lyyrinen tässä taas. Terve, ja tää on yksi mun neljäosaisesta sarjasta, jossa mä käsittelen suomiräppiä. Mä edellisessä jaksossa, joka oli ensimmäinen jakso, niin mainitsin sen, että mä käsittelen räppiä, mutta mä nyt tässä vielä täsmennän sen verran, että nimenomaan suomiräppiä, että mä itse seuraan hirveästi noita ulkomaalaisia tapahtumia ja muuta, niin en sitten niihin osaa kommentoida, mutta lähinnä näin. Mut mennään itse asiaan. Aloitetaan. Mä pyörittelin tällaista aihetta päässä, että lähdetään miettimään sitä, että mitä mieltä mä olen nyky-suomi-räpistä. No lähdetään siitä vaikka liikkeelle, että mä en hirveästi kuuntele uusia räppibiisejä enää, tai sanotaan näin, että en ole moneen vuoteen. Kyllä niitä joukossa tulee semmosiakin, mistä niinku digailee ja näin, mutta niinku lähtökohtaisesti biisit, joita mä, jos mä kuuntelen räppiä, niin ne on tehty niinku aikoja sitten. Ja näin, että monesti jos istutaan vaikka iltaa porukassa, jossa on niinku ihmiset musiikkimaultaan sellaisia, että tykkää kuunnella räppiä, niin sitten mä yleensä pistän jotain semmoista niinku yli 10 vuotta sitten, no menee vielä vähän ylikin, mutta aikoja sitten tehtyjä biisejä, että ne on ne niinku, mitkä mua miellyttää. Et mun mielestä nykyräpissä ei ole semmoista varsinaista sisältöä, ja sen kautta nykyräppi on todella paskaa. Yksi asia, mitä mä oon pitkään miettinyt, että monesti kun puhutaan semmoista mainstream-räpistä ja siitä, että kuinka kaikki räppärit yrittää samaan muottiin tai tekee samaan muottiin tai miten nyt sanotaankaan tää asia, mutta mä oon huomannut sen, että mun mielestä niin kun rap-skeneessä on olemassa tavallaan kaksi erilaista muottia, niin sanotusti, mihin voi mennä. Ja sitten on niiden välimaasto totta kai. Mutta se, että mistä nyt yleisesti ihmiset puhuu, niin on se kaupallinen räppi. Ja tää on semmonen aihe, mistä mä kuulen tosi paljon ihmisten puhuvan, että kaupallinen räppi on paskaa, kun se toistaa itteensä ja monesti ei oo hirveästi mitään sanomaa ja kaikkea tällaista. Mutta se ei ole se, mistä mä lähinnä haluan tässä puhua, vaan se varsinainen aihe on se niin sanottu toinen muotti, joka on tavallaan tämän kaupallisen räpin vastakohta ikään kuin. Eli tämmönen niin kuin UG-räppi. Ja kyllä mä näkisin sen niin kuin tiettynä muottina yhtä lailla. Mitä se UG, underground, niin kuin lyhenteestä lähtöisin, niin mitä se sanana tarkoittaa, niin mun käsittääkseni mä oon näistäkin niin kuin, näistä kuulee aina monenlaisia määritelmiä, miten mä käsitän sen määritermin, niin on se, että se on niin kuin, että epäkaupallinen tai semmoinen pienempi tekijä. Mutta kyllä siellä, niin kuin, jos puhutaan UG-räpistä niin kuin ihan oikeasti, niin sillä on semmoinen tietty semmoinen tyylisuunta, jossa niin kuin tosiaan esiintyy tavallaan hyvin vahvasti tietyt teemat, ja ne teemat ei välttämättä hyvinkään monesti anna hirveästi sen enempää sisältöä kuin kaupallinen räppi. Ja se on mun mielestä hyvin huvittavaa, että monet niin kuin semmoiset UG-räppärit kritisoi kaupallista räppiä sisällön puutteesta, että kun ei niiden omissakaan biisissä aina hirveästi sisältöä ole. Ja monesti siis niin kuin, kyllä niissä on järkeviäkin juttu joukossa, mutta hyvin monesti se on vain jotain huumeilla mässäilyä, että kuinka paljon jotain. Ja yksi henkilökohtaisesti, mikä mua ärsyttää räpissä monessakin räppibiisissä, mitä kuuntelen, niin niissä on se huume pinnalla niin paljon, että ei oikein se laitteeni hirveästi nappaa ja näin. Ja mitä mä oon itse niin kuin muutamia räppäreitä, jotka on välillä vaihdellut biisejä, linkkailu ja tällainen, niin tehnyt semmoisen huomion, että monilla on se, oli sitten biisi, kertoi se mistä aiheesta tahansa, tai niin kuin oli siinä niin sanottu aihe,
mikä tahansa, niin siihen saa aina tungettua sen pilvenpolton mukaan. Ja mun mielestä se on semmoinen, että no okei, siis ihminen, jos miettii, että ihmisellä on arkirutiinit ja jos ihminen sattuu aina käyttämään tällaisia aineita, niin, kyllähän se sitten tavallaan tulee sellainen osa arkiset elämät niin kuin varmasti niihin kirjoituksiinkin, mitä kirjoittelee biiseihin. Mutta kyllä se mun mielestä on vähän semmoinen asia, että vähän niin kuin, että niin kuin ihan oikeasti toi on jo kuultu. Ja mä itse monesti vertaan mua itteeni sillä lailla, että jos mä räppäisin huumeista, niin mä olisin paljon menestyneempi. Koska mitä mä monelle ihmiselle linkkaan, niin kyllä siinä niin kuin tulee se, että no aiheet, mistä mä oon tehnyt räppibiisejä, on niin kuin mielenterveysongelmat, masennus, itsemurhat, tämmöisiä vähän angstisempia aiheita ja näin. Ja sanotaan näin, että ei ne ole niinku räppipiireissä tällaiset aiheet, ei ole hirveän cooleja. Mitä mä aikaisemmin niinku hyvä esimerkki, mikä saa aika paljon vihaa, niin aikanaan toi MC Mane teki aika paljon angstisia biisejä, josta hänet varmaan niinku aika hyvin tunnetaan. Niin kyllä mä niinku voin sanoa, että niinku kyllä aika monet tämmöiset kunnon räppipäät siihenkin meni sanoa, että ihan täyttä paskaa ja näin, mutta silti kuuntelee jokaisen biisin tyyli. Että mun mielestä se, että No me päästään seuraavaan aiheeseen tästä hyvin tämän, näin, niin mitä mä mietin, niin aitous. Että mitä se on? Ja se, mitä mä niinku, mistä tää nyt tuli taas mieleen, mulla oli tosiaan se listassakin kirjoitettu, että tästä mä haluan puhua, mutta tästä näin, että niinku se, että jos ihmisellä ei ole vaikka huumetaustaa, niin voiko se olla uskottava räppäri ja samaan aikaan aito? Mä sanon, että ei voi olla. Tai siis niinku hyvin monen mielestä ei voi olla. Mä väitän, että moni ei välttämättä itse lähtisi hirveästi myöntämään, mutta se, mitä mä tätä aihetta avaisin, niin on se, että kyllä se, niinku, se on vahvana räppi ja kaikki rikollisuus ja tämmöiset muutenkin. Niinku, mutta se, että jos mä oon niinku semmoinen kunnon kansalainen ja teen räppiä ja näin, niin ei mulla ole hirveästi semmoisia aiheita elämässä, mistä mä voisin räpätä sillä tavalla, että mä olisin uskottava ja näin. Mutta se, että niinku, se mitä niinku aitous on, niin mua itteni ärsyttää aina, kun joku räppäri sanoo sanan aito, niin mulla on se, että mitä sä sanot. Ei, mut siis se asiayhteys monesti, miten niinku ihmiset mieltää sen aidon, niin on semmoista tiettyä, niinku, mä en osaa sanoa kuvailla, mutta se on semmoista hyvin UG-maista räppiä, missä on niinku ne perus räppikliseet ja tuplariimit tai vähän sinne suuntaan menevät jutut, ja se on aitoa räppiä monen mielestä. Ja se, mikä mä sanoisin, että mikä on aitoa räppiä. Biisi voi olla yhtä hyvin aito biisi, mutta se voi olla samaan aikaan tosi paskakin biisi. Mutta se, että ihminen tekee sen sydämellä, tunteella, omasta elämästä. Ja hyvin monet tämmöiset ihmiset, jotka puhuu paljon räpin aitoudesta, on niinku kommentoidu mun aiheita, että hei, että sä teet räppää tollaisesta aiheesta, että, niinku, että vähäks noloo. Ja samaan aikaan puhuu, että räppäreiden aitoudesta ja siitä, kuinka monet ei ole aitoja. Niin tavallaan mun suurin osa biiseistä jollain tasolla käsittelee mun omia mietteitä elämästä ja näin. Ja jopa siis mulla on huumoribiisejäkin ja kyllä hyvin monet biisit niin kun oikeasti niistäkin käsittelee. Mä käsittelen monia tykkään niin kun käsitellä satiirin keinoin biisejä, niin hyvin monet ei ymmärrä satiiria, vaikka mä saan sitä palautetta hyvin monelta ihmiseltä, että mun satiiri on niin kuin liian hyökkäävää, päällekäyvää, että se niin kuin lävähtää liikaa, että voisi olla vähän niin kuin peitellymmin ilmaistu. Mutta siitä huolimatta hyvin monet ihmiset, jotka niitä mun biisejä kuuntelee, ei ymmärrä sen olevan satiiria. Ja se on mun mielestä niin kuin hyvin hauska asia. Ja no puhutaan nyt vaikka mun biiseistä, niin kuin, kyllä niin kuin miettii, että jos kuulee mun biisin nimen tai biisin aiheen, että mistä aiheesta tehnyt biisin, niin
Kyllä, mutta no mä muistan aikanaan, kun mä tein 2010 biisin Googlen Kultainen valtakunta. Se oli itse asiassa vanhin biisi, mikä on nykyään enää netissä. Niin moni sitten sanoi, että hei, että jätkähän tekee mainosbiisejä, että jätkä räppää Googlesta. Mutta sielläkin biisillä oli todella, todella syvä pointti siinä. Ja se oli lähinnä siitä, että kun yrittää kysyä joltain neuvoa, niin ihmiset sanoo, että Google, KVG ja tämmöistä, että se, että niin kun, jos ihmiseltä esittää kysymyksen, niin mun mielestä se ihminen voisi vastata siihen, mikäli tietää vastauksen, eikä sano KVG. Että sen biisin pointti hyvin vahvasti oli se. Ja sanotaan näin, että toi Delfinit Kreikkaan biisi, mikä on niin kun yksi mun uusimpia biisejä, vaikka sekin on varmaan pari vuotta vanha, pari kolme vuotta, en muista, mutta kuitenkin niin. Sekin biisi niin ärsytti vaan lukea jatkuvasti siitä hirveetä vouhotusta ja näin, kun joku delfiini laitetaan Kreikkaan, niin mä tein sitä sitten semmoisen viimeisen päälle menevän biisin, missä mikä jäi ihan varmana korvamatona soimaan, että kyllä se on saanut kyllä positiivista palautetta, mutta monet ihmiset ihmettelee, että hei, että loppuksi sulta ideat, no ei, se on satiirinen kannanotto ja mä tykkään tehdä satiirisia biisejä. Ja niin, se on sitä aitoutta mun mielestä, että mä teen sellaista, mistä mä itse haluun, mitä mä itse tykkään. Ja kerran yhden tutun kanssa, joka on myös tekee räppiä, niin keskustelin. Mä monesti niin kuin näille tuttaville laitan mun uusia biisejä jakoon. Ja siinä on sitten se, että laitoin yhden uuden biisin ja siinä oli aika synkkiä sanotuksia ja tämmöistä ja surullisia sanotuksia ja näin. Ja sitten mä vaan sanoin, että hei, että enkö mä räppääkin niin paljon paremmin kuin monessa muussa biisissä ja tällä. Ja tämän kyseisestä biisiä ei se vieläkään julkaistu, vaikka se on jo jonkin verran vanha. Mutta tässä kyseisestä biisistä, että enkö mä ookin kehittynyt tässä biisissä ja näin. Niin sitten sanoin, että no et sä mun mielestä sä oot mennyt vähän taaksepäin tässä kehityksessä. Että näin. Ja no sitten kun mä kysyin, että minkä takia, niin kuin, että mistä se johtuu, että tää on mennyt, niin kaikki vaan meni siihen, että mä puhuin sitä, se aihe oli sellainen, mistä hän ei itse tykännyt. Ja se, että jos ihminen räppää aiheesta, josta vaikka minä itse en tykkää, niin ei se tarkoita, että se on mennyt kehityksessä taaksepäin. Se on vaan yksinkertaisesti valikoinut semmoisen aiheen, mistä mä en itse henkilökohtaisesti tykkää. Että monet ihmiset, yleensä kun puhutaan hyvistä sanotuksista, että mikä on hyvä sanotus, niin biisin sanotus, niin se, että moni sillä kun on joku aihe biisissä, mistä sä et yhtään tykkää, niin automaattisesti siinä on paskat sanotukset. Ei ihminen kirjoittaa sanotuksia siitä, tekee sellaista sisältöä, mihin hänellä on inspiraatio ja idea. Ja siinä vaiheessa, jos moni tulkittaa sen sillä, että kun on epämieluisa aihe, niin se on automaattisesti huonot sanotukset siinä. Mutta se nyt ei todellakaan niin kuin, ihmiset on hyvin outoja olentoja, se ei todellakaan mene sillä tavalla, koska hyvä sanotus on hyvä sanotus, vaikka se olisi aihe, mistä sä tykkää. Ja mäkin yritän niin kuin kuunnella objektiivisesti, mulla on semmosia biisejä, mitkä on järkyttäviä, ja mä oon sillä, että hemmetti. Ja se, että sä onnistut luomaan tunteita ihmisellä, oli se sitten minkälainen tunne vaan, niin pääsee, että se luo tunteita. Se on onnistunut sanotus sillä. Vaikka sä olisit vihainen jostain biisistä, ei hemmetti mistä toi biisi kertoo, että niin kuin nyt pistää vihaksi, niin jos se on paska sanotus, niin miksi se herättää sus noin voimakkaita tunteita? Että tällaisia monet niin kuin ei aina osaa miettiä. Sitten mä haluan vielä yhteen aiheeseen mennä tässä hommassa. Eli puhutaan, mä aikaisemminkin mainitsin tästä tällä videolla ohi mennä, mutta siis puhutaan tuplariimeistä, joka on niin kuin monelle räppärille todella tärkeä asia, että on tuplariimejä. Ja näin, ja mä oon itse sillä, että mä hyvin monesti periaatteen vuoksi en kirjoita tuplariimejä. Paitsi no välillä mä ihan mielenkiinnolla kokeilen, että miten se sujuu, mutta niin kuin lähtökohtana mä en pidä sitä tuplariimi-asiaa tavallaan hyvänä. Ja se mitä tuplariimi tarkoittaa, lähdetään siitä, niin itse asiassa tälle kyseiselle termille mä oon hyvin monta erilaista määritelmää kuullut. Mutta se on monesti silloin sanotaan, mä oon ihan oikeasti monesta eri tietolähteestä kuullut erilaisia perusteluja, mutta lähtökohtaisesti menee sillä tavalla, että on yleensä niinku pari sanaa, jotka rimmaa seuraavan lainen parin sanan kanssa.
Tästä mä oon hyvin, hyvin monenlaisia, mutta lähtökohtana on se, että niinku tavallaan kaksi sanaa rimmaa keskenään. Että se mitä mä oon niinku, jostain niinku vähän yleisesti niinku runouden riimeistä ja näistä niin lukenut, niin siinä on lukenut, että tuplarimi tarkoittaa sitä, että on siinä oli joku tietty tavumäärä, että jotkut on määritellyt sen sanojen perusteella, mutta mä lähtisin, pitäisin loogisempana lähteä katsomaan niitä tavujen perusteella, koska sillä nyt on enemmän väliä, että monta tavua siinä on kuin monta sanaa. Mutta kuitenkin. Ja niin, se, että kuinka hyvä se riimipari on, että kuinka paljon siinä on sitä tavua ja tämmöistä, niin se on monelle tosi tärkeä, että biisissä on paljon sitä rimmausta ja tämmöistä. Mutta mä oon huomannut, mä tiedän paljon semmoisia räppäreitä, jotka kirjoittelee sitten näitä tuplariimejä paljon, kaikkea tällaista, niin harvalla oikeasti se sisältö on toimivaa tuplariimejä. Mä voin sanoa, että suomalaisista räppäreistä mä oon sitä mieltä, mä oon kuullut muistaakseni kahden räppärin, jolla on oikeasti monessa biisissä tuplariimejä, ja se oikeasti se sanotuksen sisältö ei kärsi siitä. Toki heilläkin on pieniä kohtia, jotka siellä on vähän oudosti sanottu sen takia, että tulee tuplariimi, mutta kuitenkin. Mä just se, että niin kun, moni sanoo, että tekee vaan biisistä paremman kuin tuplariimi. Ja mun mielipide on se, että kun räppäri kirjoittaa tuplariimin, niin se syö sisällöltä yleensä. Sanotaan näin, että 95% varmuudella se syö todella paljon siitä sisällöstä, koska ihmiset on niin hemmetin paskoja kirjoittaa, että ne ei osaa sitä. Ja kyllä mä voin sanoa, että kyllä mä osaisin niin kuin sillä ihan semi-hyvää tuplariimiä kirjoittaa ja näin, ja välillä kyllä kirjoittelenkin näin, mutta mun mielestä se ei vaan ole sellaista ulosantia, mitä mä itse haluaisin antaa. Et mulla on se, että mä haluan tarkasti kuvailla adjektiiveillä muilla ne kielikuvat ja muut, että tämmöiset niin kuin metaforat ja muut, ja sitten se, että niin kuin mä pystyn kuvailemaan sen tarkasti sellaisilla sanavalinnoilla, kun mä itse koen. Ja jos mä lähden kirjoittamaan tuplariimeillä niitä asioita, niin mä en saa tehtyä niin vapaasti erilaisia sanavalintoja kuin mä itse haluan. Riimithän räpissä on todella tärkeää. Se on tärkeämpi kuin monessa musken genressä, mutta liikarimmaaminen on aina liikaa. Liikaa aina liikaa. Ja mä tossa yksi asia vielä, minkä mä tähän loppuun vielä haluan sanoa, niin nämä metaforat. Metaforat räpissä ja runoudessa yleensäkin on tosi siistejä. Ja ne pistää semmoisia keloja, ja niistä niin kuin varmasti jokainen pystyy omalla tavallaan miettimään asioita. Mutta se, että niin kuin mä tiedän räppäreitä, en rupea nimiä sanomaan, koska ihmiset on sitten mulle helvetin vihaisia, kun mä alan nimiä mainittua, mutta sanotaan, että tiedän erään räppärin, joka on hyvin arvostettu räppipiireissä, ja en tosiaan halua mainita mistään nimestä, koska mä oon tästä kyseisestä artistista muutaman tutun kanssa vääntänyt, mutta sillä on niin kuin se tyyli on täynnä metaforan perään, ja loppujen lopuksi siinä ei oikeasti tajua, että mistä se biisi kertoo, tai siis sanotaan näin, että periaatteessa se biisi voisi kertoa ihan mistä vaan, koska ne on niin ympäri pyöreitä ne metaforat, niin se jättää vähän sillä, että mitä tää oikein on. Ja sitten niin kuin vielä kun ne tällaiset artistit yleensä on semmosia, joilla on helvetin aneminen ääni, ja ne sellainen, mä räppään tässä nyt tällä, näin. Ja se ääni on semmoista niin kuin monotonista. Että se ei niinku elävää, se ei ole elävää, ja mäkin monesti siis puhun, mä oon semmonen kova ääninen kaveri, mä puhun yleensä kovaan ääneen ja mä myös räppään kovaan ääneen. Mä oon huomannut, että välillä voi se vähän yrittää hiljaa, mutta sit monella taas on se, että se on tosi hiljaisella se volyymi. Se on totta kai hallitumpaa, semmoista on helpompi hallita kuin kova äänistä äänenkäytöllisesti, mutta en mä nyt, niinku, on se aneemisen kuulosta ihan oikeesti. Se, että niin kuin, kyllä sillä saa paremman flown aikaa ja paremman äänen käytön, mutta se on vaan helvetin aneemisen kuulosta, sanon minä. Mutta hei, kiitos, että jaksoit katsoa tänne asti. Mä oon tässä, mulla on paljon, paljon lisää kerrottavaa tästä aiheesta, mutta palataan räpin pariin ensi jaksossa. Moikkelis, moi!